Moikka, moikka, moi! Joo, tässä on mun musiikki- ja AV-tuotantostudio. Joo, mä oon nytten Zoom in TV -systeemissä mukana. Joo, elikkä se on Film Selection Networksin tämmönen yksi TV-kanavien rekrytoijista, jotka rekrytoi YouTubeen semmosia, jotka pitää YouTubessa TV-kanavia. Näin. Mä en nyt kuvaa tässä itteeni, vaan näitä laitteita ja valoja. Tuolla on kaksi ultraviolettilampua ja savukone. Pistetään vähän savukoneesta savua. Nyt on niin pimeätä tässä, ettei oikein näy toi, mutta toi ääni kuuluu. Ja tuolla on sitten rikkinäinen stropo, mutta sekään ei nyt oikein näy, kun ei ole tarpeeksi valoa. Vähän savua lisää. Mulle tulee Teosto ry:n lehti, koska mä oon teoston tekijäasiakas. Tässä on näitä musiikkilaitteita. Juu. Mulla on täällä toinenkin teostolehti. Pistetään toinen tohon. Jaas, missähän se teostolehti nyt oikein on. Nyt taas tarvii niinku etsiä taas, perkele. No jossain tuolla se on. Kai te nyt uskotte, että kun yksi tommonen teostolehti on. Miltä se näyttää ultraviolettivalossa tolta? Joo. Joo, pistetään se tohon. Joo. Näin siinä peilipalloa. Vähän tuommoista plasmalamppua siitä, kun pistää sormen tohon, niin se pitää tuommoista surinaa ja surinaa pitää. Ja sit se niinku pitää tuosta valkoista sädettä tossa. Joo, ja tossa on mun tuottamia levyjä. Niitä on 3 kappaletta. Nää on ihan oikeita vinyylejä. Jos mä nyt tosta otan yhden vinyylin pois boksista, tai siis tästä vinyylikotelosta, vai mikä tää nyt onkaan. Näin, otetaan tosta pois. Noniin, siinä on oikea vinyyli. Pidetään sitä vähän tässä valossa. Noin, se heijastaa noita lasereita. Joo. Ihan oikea vinyyli. Tää on 12-tuumainen vinyyli ja tää on mun taiteilijan nimellä Morphine Muffer Betrayer Amplified Mix. Elikkä siis tota noin niinku vahvistettu miksaus petturibiisistä. Ja nää petturibiisit liittyy mun naisasioihin silleen, että kun on ollut niin paljon kaiken näköistä naisasioissa useita naisia yhtä aikaa, niin se pettäminen perustuu näihin. Sille ei voi mitään. Enkä mä näe siinä silleen niin pahaa, kun molemmat on vähän samanlaisia. Ja miksi ne muijat sitten olisi hyviä, jos ne on vaan kiinnostunut siitä, että mä teetän tätä musiikkia ja teen televisioyhtiöä. Jos ei ne sitä mulle suoraan kerro, niin eihän siinä ole kumpikaan niinku tiedä, että mikä on niinku homman nimi. Et jos muija mulle suoraan sanoo, että hän haluaa TV- ja musiikkialalle, niin sit molemmat tietää, että mikä on niinku pelin henki. Mikä on aika reilua tietyllä lailla. Silleen. Pistetään tosta yksi laaseri vähän
Tää on tämmönen, laitetaan se tohon. Tohon noin. Nyt ilmestyy erinäisiin paikkoihin tähän huoneeseen tämmöisiä vihreitä systeemejä. Mä en nyt jaksa tosta kaukosäätimestä pistää. Aika kaunis valoyhdistelmä, etten sanos. Joo, tohon yläkulmaan, vasempaan yläkulmaan tulee Zoom in TV:n logo ja oikeaan yläkulmaan iForward Recordsin logo ja oikeaan alakulmaan sitten varmaan niin kuin teksti iForward Records Presents. Silleen. Laitaas tosta vielä pari tommoista systeemiä niinku valot päälle. Tosta virtakytkimestä kytketään noin kukkasiin valot. Ja noihin kukkasiin valot. Noin, siinä näkyy. Täällä on vähän kaljaa juotu. Nyt kun on uusi vuosi lähestymässä, niin täytyy vähän rentoutua ja 12 päki hain tosta lähisivasta. Ja silleen. Katsotaas vielä toi savukonesysteemi. Elikkä tässä on tämmönen LED-savukone. Se ampuu tämmöstä liehty savuefektiä. No ei pistetä enempää savua, että ei noin valot hyydy liikaa, koska tää savu on niin paksua, että se peittää sitten kohta noin kaikki valot ja sitten täällä ei näe yhtään mitään kohta. Että silleen. Juu. No 7 minuuttia kuvattu. Jos sitä voittais vähän kuvata niinku omaa naamaa. Joo. Missä tääs toi karvalakki päähän. Kuva taas nyt. Joo, tämmöstä. Joo, tossa on mulla niinku moottoripyörä takki, jonka ostin kaverilta. Se on aika kallis uutena. Tämmönen niinku keinonahkainen, vaikka se keinonahkaa onkin, niin tämmönen niinku moottoripyörätakki. Otas vähän, jos tätä sais vähän parempaa valoa. Ei se nyt oikein onnistu. Joo, antaa olla. Laitetaan tohon. Noin. Juu. Tähän, jos mä nyt lopettaisin tähän. Noin.